Oppitunti 1. Kuntorutiinit. Tunnen olevani energinen tuon istunnon jälkeen. Entäs sinä? Entäs sinä? Tunnen oloni mahtavaksi. Harjoitukset lisäävät tyypillisesti mielialaani merkittävästi. Se on totta. Kuinka kauan harjoittelet yleensä? Teen yleensä noin 20–30 minuuttia kardiota. Se tekee ihmeitä energiatasoilleni. Kuulostaa tehokkaalta. Minkä tyyppistä kardiota pidät parempana? Nautin juoksemisesta juoksumatolla tai pyöräilystä. Se pitää asiat mielenkiintoisina. Molemmat ovat erinomaisia vaihtoehtoja. Vaihdan usein juoksun ja voimaharjoittelun välillä. Huomaatko, että sen sekoittaminen auttaa sinua pysymään motivoituneena? Ehdottomasti. Variety pitää harjoitukseni jännittävinä ja haastavina. Siinä on järkeä. Se auttaa myös kohdistamaan eri lihasryhmiä. Nimenomaan. Viime aikoina aloin myös sisällyttää joogaa rutiiniini. Jooga on loistava joustavuuteen ja rentoutumiseen. Miten pidät siitä? Olen yllättynyt siitä, kuinka paljon nautin siitä. Se täydentää muita harjoituksiani hyvin. Jooga voi olla loistava tapa toipua intensiivisten harjoitusten jälkeen. Kyllä. Tuntuu hyvältä venytellä itseni työntämisen jälkeen, kardioaikana. Kuinka usein harrastat joogaa? Tavoitteenani on kerran tai 2 viikossa. Se auttaa minua rentoutumaan. Se on hyvä tasapaino. Minun pitäisi harkita joogan lisäämistä rutiiniini. Et tule katumaan sitä. Se on hyvin rauhoittavaa. Rakastan myös kuntosalilla treenaamisen yhteisöpuolta. Minäkin. Tuntuu rohkaisevalta olla muiden ympäröimänä. Tässä on terveydellemme ja pysyäksemme aktiivisina yhdessä. Kyllä. Jatkakaamme toistemme motivoimista kuntomatkoillamme. Oppitunti 2. Hyvinvointi ja tasapaino. Olen viime aikoina keskittynyt sekä fyysiseen että henkiseen terveyteeni. Se on ihanaa kuulla. Tasapainoinen lähestymistapa on niin tärkeä. Ehdottomasti. Tunnen olevani energisempi ja rauhallisempi. Onko sinulla neuvoja tasapainon ylläpitämiseksi? Varmasti. Yritän sisällyttää säännöllisen liikunnan rutiiniini. Liikunta on loistava tapa parantaa sekä fyysistä että henkistä terveyttä. Mitä nautit tekemisestä? Rakastan lenkkeilyä aamuisin. Se puhdistaa mieleni ja antaa positiivisen sävyn päivälle. Kuulostaa virkistävältä. Pidän parempana joogaa. Se auttaa minua rentoutumaan ja palauttamaan keskittymiseni. Jooga on fantastista. Oletko löytänyt erityisiä rutiineja, joista nautit? Kyllä. Nautin erityisesti flow-sekvensseistä. Ne auttavat joustavuudessa ja tietoisuudessa. Ymmärrän, miten se olisi hyödyllistä. Henkinen selkeys on niin tärkeää. Nimenomaan. Mielenterveydestä puheen ollen harrastan myös meditaatiota säännöllisesti. Meditaatio voi olla uskomattoman maadoittava. Kuinka kauan meditoit joka päivä? Yritän meditoida vähintään 10 minuuttia joka aamu. Se on suuri sitoutuminen. Minun pitäisi sisällyttää enemmän meditaatiota rutiiniini.
Se tekee ihmeitä stressin lievittämisessä. Saatat pitää sitä erittäin hyödyllisenä. Luulen, että yritän sitä. Onko muita vinkkejä tasapainon ylläpitämiseen? Muista ravita kehoasi terveellisillä elintarvikkeilla. Ravitsemuksella on tärkeä rooli. Se on totta. Olen keskittynyt syömään enemmän hedelmiä ja vihanneksia. Se on erinomainen valinta. Ne tarjoavat välttämättömiä ravintoaineita ja energiaa. Tässä terveydellemme ja hyvinvoinnillemme. Pitäkäämme toisiamme motivoituneina. Oppitunti 3. Maailmankaikkeuden tutkiminen. Yötaivas on henkeäs alpaava, en voi olla ihmettelemättä kaikkea siellä. Olen täysin samaa mieltä. Maailmankaikkeus on täynnä ihmeitä. Toivon, että pääsemme todistamaan joitain näistä ihmeistä jonain päivänä. Minäkin. Kuvittele näkeväsi meteorisuihkun läheltä. Se olisi uskomatonta. Valonpolut taivaalla olisivat lumoavia. Entä revontulien todistaminen? Hohtavat värit tanssivat taivaalla. Se näyttää maagiselta. Nimenomaan. Se on kuin luonnon oma valoshow. Oletko koskaan ajatellut, kuinka suuri maailmankaikkeus todella on? Usein. Pelkkä tähtien lukumäärän ajattelu on ylivoimaista. Ja jokaisella tähdellä voi olla omat planeetat kiertäen sen ympärillä. Tämä on ällistyttävää. Saattaa olla kokonaisia maailmoja, joita emme ole vielä löytäneet. Ihmettelen, onko siellä elämää, tutkimista kuten mekin. Tämä ajatus kiehtoo minua. Mahdollisuus tavata maan ulkopuolisia olentoja olisi poikkeuksellinen. Todellakin! Toivottavasti meillä on tekniikkaa tutkittavaksi edelleen elämämme aikana. Avaruusmatkailu on yhä toteuttamiskelpoisempaa. Kuka tietää, mitä tulevaisuus tuo tullessaan? Ehkä jonain päivänä matkustamme kaukaisille planeetoille ja koemme uusia ympäristöjä. Ja mahdollisesti jopa löytää merkkejä elämästä maan ulkopuolella. Se on jännittävä ajatus. Tässä on unelmiemme tutkimisesta. Oppitunti 4. Viikonlopun suunnitelmat. Tämä kahvila on ihana. Tunnelma kuulostaa rentouttavalta, etkö usko? Ehdottomasti. Se on täydellinen paikka rentoutua. Oletko tarkistanut viikonlopun sääennusteen? Minä tein. Se näyttää lupaavalta, aurinkoisella taivaalla ja leutoilla lämpötiloilla. Se on fantastinen uutinen. Mitä olet suunnitellut viikonlopuksi? Ajattelin lähteä patikoimaan. Sää on ihanteellinen sille. Vaellus kuulostaa upealta. Minne aiot mennä? Noin tunnin päässä on kaunis polku. Haluaisin liittyä sinuun. Luonto tarjoaa parasta rentoutumista. Kuulostaa mahtavalta. Voimme myös pakata piknikin. Piknik parantaa seikkailuamme. Mitä meidän pitäisi valmistella? Ehkä voileipiä ja tuoreita hedelmiä. Täydellinen! Tuon keksejä jälkiruuaksi. Herkullinen! Mikään ei voita kotitekoisia keksejä vaelluksen jälkeen. Hyväksytty!
Luonnon ja hyvän ruoan yhdistelmä on lyömätön. Entä juomat? Tuommeko juomia? Ehdottomasti. Voin valmistaa limonadia, se on virkistävää vaelluksen jälkeen. Kuulostaa täydelliseltä. On mukavaa saada jotain kylmää lämpimänä päivänä. Todellakin! Luuletko, että kohtaamme monia muita retkeilijöitä? Mahdollisesti. Polku on suosittu, mutta se lisää hauskaa. Totta! Muiden luonnon ystävien tapaaminen voi olla inspiroivaa. Tässä on jännittävä ja rentouttava viikonloppuseikkailu. Kyllä, nauttikaamme jokaisesta hetkestä ja tehkäämme upeita muistoja. Oppitunti 5. Lentoyhtiöiden kokemukset. Hei! Onko sinulla koskaan ollut hyviä kokemuksia lentoyhtiöiden asiakaspalvelusta? Se on mielenkiintoinen kysymys. Luulen, että minulla on, itse asiassa. AI oikeasti. Mitä tapahtui? Minulla oli kerran lento viivästynyt, ja henkilökunta oli uskomattoman avulias. Se on hyvä kuulla. Kuinka he auttoivat sinua? He varasivat lentoni nopeasti uudelleen, ja antoivat ateriakortteja odotuksia varten. Kuulostaa erinomaiselta palvelulta. Pidittivätkö he sinut ajan tasalla koko prosessin ajan? Kyllä. He kommunikoivat säännöllisesti, mikä sai minut tuntemaan oloni mukavaksi. Se on fantastista! Hyvällä viestinnällä pääsee näissä tilanteissa pitkälle. Todellakin! Entä sinä? Onko ikimuistoisia lentokokemuksia? Minulla oli hieno kokemus pitkän matkan lennolla. He olivat erittäin tarkkaavaisia matkustajien tarpeisiin. Se on ihanaa. Tarjoivatko he mitään erityisiä mukavuuksia? Kyllä, he tarjosivat peittoja ja tyynyjä, mikä teki lennosta paljon mukavamman. Arvostan aina ylimääräistä mukavuutta pitkillä lennoilla. Nimenomaan. Heillä oli jopa valikoima elokuvia nautittavaksi matkan aikana. Viihde tekee kaiken eron, entä heidän ateriansa? Yllättäen ruoka oli melko hyvää. Minulla oli pastaa, ja se oli maukasta. Se on vaikuttavaa lentoyhtiöiden ruoan kannalta. Hyvät ateriat voivat todella parantaa matkakokemusta. Ehdottomasti. On mukavaa, kun lentoyhtiöt priorisoivat matkustajien tyytyväisyyttä. Kyllä. Oletko kokenut jotain ei niin hienoa palvelua? Valitettavasti minulla on. Kerran matkatavarani olivat kadonneet. Henkilökunnalla kesti aikoja auttaa. Sen on täytynyt olla turhauttavaa. Se oli! Mutta kun he löysivät laukkuni, he tarjosivat pientä korvausta, mikä oli mukavaa. Se on hopeareunus. Tässä on erinomaista asiakaspalvelua matkoillamme. Kippis sille. Olkoon kaikki tulevat lentomme sujuvia ja miellyttäviä. Oppitunti 6. Pysy ajan tasalla. Hei, oletko pysynyt ajan tasalla viimeaikaisista uutisista? Kyllä, yritän pysyä ajan tasalla. On tärkeää tietää, mitä maailmassa tapahtuu. Ehdottomasti. Mikä kiinnitti huomionne viime aikoina? Luin joistakin merkittävistä muutoksista uusiutuvan energian alalla. Se on melko jännittävää.
Se on lupaavaa. Kestävät energiaratkaisut ovat ratkaisevan tärkeitä tulevaisuutemme kannalta. Todellakin. He mainitsivat uudet tekniikat, jotka voisivat vähentää päästöjä huomattavasti. Se on fantastista. Meidän on jo aika tehdä merkittäviä edistysaskeleita tähän suuntaan. Olen samaa mieltä. Oletko kuullut hiljattain järjestetystä ilmastokokouksesta? Kyllä. Näyttää siltä, että maat ovat vihdoin kokoontuneet torjumaan ilmastonmuutosta. On rohkaisevaa nähdä johtajien ryhtyvän toimiin. Tarvitsemme lisää yhteistyötä. Yhteistyöstä puheen ollen, mitä mieltä olet globaaleista terveysaloitteista? Ne ovat elintärkeitä. Pandemia on osoittanut meille, kuinka yhteydessä olemme kaikki yhteydessä toisiinsa. Nimenomaan. Terveysturvan tulisi olla kaikkien etusijalla. Kevyemmällä nuotilla, kuulitko uudesta kahvilasta, joka avautuu keskustassa? Minä tein. Ne tunnetaan ainutlaatuisista kahvisekoituksistaan ja viihtyisästä ilmapiiristään. En malta odottaa, että pääsen tarkistamaan sen. Hyvä kuppi kahvia piristää aina päivääni. Sama täällä. Suunnittelemme vierailua, kun ne avautuvat. Ehdottomasti. Se on hyvä tapa tukea paikallisia yrityksiä. Tässä on pysyä ajan tasalla ja olla yhteydessä yhteisöömme. Oppitunti 7. Unelma Karibiasta. Olen aina halunnut käydä Karibialla. Kuulostaa uskomattomalta. Mitä saarta ajattelet? Olen kuullut paljon Jamaikasta. Rannat näyttävät upeilta. Jamaika on kaunis. Oletko tutkinut erityisiä vierailukohteita siellä? Haluaisin tutustua Negriliin. Seven Mile Beach näyttää kutsuvalta. Tämä ranta on ehdottomasti pakollinen nähtävyys. Auringonlaskut ovat henkeä salpaavia. Voin vain kuvitella. Ajatus rentoutumisesta rannalla kuulostaa täydelliseltä. Lisäksi ruoka on ihastuttavaa. Oletko koskaan kokeillut Jamaikan jerk-kanaa? En ole. Haluaisin maistaa aitoa jerk-kanaa suoraan saarella. Sinun on myös kokeiltava trooppisia hedelmiä. Tuoreet mangot ovat jumalallisia. Nyt olen vieläkin innoissani. Entä sinä? Millä Karibian saarella haluat vierailla? Olen aina haaveillut matkustavani Barbadosiin. Kulttuuri on kuulemma elinvoimainen. Barbados tunnetaan musiikistaan ja festivaaleistaan. Se olisi hauska kokemus. Kyllä. Haluan tanssia koko yön Crop Over-festivaalin aikana. Tällainen jännittävä mahdollisuus. Onko sinulla muita aktiviteetteja mielessä? Haluaisin kokeilla snorklausta kristallinkirkkaissa vesissä. Kuulostaa hämmästyttävältä. Vedenalaisen elämän tutkiminen on unelma. Ja kuka tietää, saatamme jopa havaita merikilpikonnan, tai 2. Tässä on unelmoida trooppisista seikkailuista. Suunnittelemme vierailumme pian. Oppitunti 8. Villieläinten ihmeet. Katsokaa tätä. Otin paljon kuvia eläimistä, joita näimme tänään. Nuo ovat upeita. Olet todella vanginnut heidän kauneutensa. Kiitos. Nautin valokuvaamisesta heidän luonnollisessa elinympäristössään.
Opitko jotain mielenkiintoista eläimistä, kun olimme siellä? Kyllä tein. Tiesitkö, että flamingot saavat vaaleanpunaisen värinsä syömästään ruuasta? En tiennyt sitä. Ne ovat todella kiehtovia olentoja. Opin myös, että saukot pitävät kädestä nukkuessaan välttääkseen ajautumisen erilleen. Tuo on ihana. Voisin katsella niitä koko päivän. Minäkin. Heidän leikkisä käyttäytymisensä on niin viihdyttävää. Entä tiikerit? Ne näyttivät niin majesteettiselta. He varmasti tekivät. Opin, että he ovat erinomaisia uimareita. Minulla ei ollut aavistustakaan. Ne näyttävät niin voimakkailta ja siroilta. Kyllä. Olin yllättynyt siitä, kuinka rentoina he esiintyivät kotelossaan. Siinä on järkeä. Mukava ympäristö auttaa pitämään heidät rauhallisina. Rentoutumisesta puheen ollen, huomasitko kuinka laiskiaiset liikkuivat niin hitaasti? Kyllä, he olivat melkein hypnoottisia katsottavaksi. Opin, että ne tulevat alas puista vain noin kerran viikossa. Se on vaikuttavaa. Heillä on niin ainutlaatuinen elämäntapa. En voisi olla enempää samaa mieltä. Tämä pyhäkkö on sellainen aarre. Olen iloinen, että tulimme tänne. Luonto on täynnä ihmeitä, jotka odottavat tutkimista. Tässä seikkailumme ja vangitsemiemme kauniit muistot. Oppitunti 9. Retkeilysuunnitelmat. Olen innoissani tulevasta vaelluksestamme. Entä sinä? Nautitko vaelluksesta usein? Kyllä! Rakastan luontoon pääsemistä. Raikas ilma on virkistävää. Kuulostaa mahtavalta. Nautin myös retkeilystä. Se on hieno tapa rentoutua. Ehdottomasti. Lisäksi maisemat ovat aina kauniita. Nimenomaan. Onko sinulla mielessäsi suosikki vaellusreitti tälle matkalle? Ajattelin polkua järven lähellä. Sieltä on upeat näkymät. Se on loistava valinta. Rakastan tuon polun lajiketta, metsiä ja vettä yhdistettynä. Kyllä! Saatamme jopa havaita villieläimiä matkan varrella. Voi, toivon, että teemme. Eläinten näkeminen luonnollisessa elinympäristössään on aina jännittävää. Se todella on, ja älä unohda tuoda kameraasi. Minä teen. Noiden hetkien vangitseminen on hauskaa. Mitä muuta nautit vaelluksesta kauniiden näkymien lisäksi? Rakastan saavutuksen tunnetta, kun saavutamme huippukokouksen. Kyllä. Tunne olla maailman huipulla on innostava. Ja välipalan nauttiminen näkymää ihaillen on täydellisyyttä. Nimenomaan. Hyvin ansaittu tauko maistuu aina paremmalta. Entä jos pakkaamme voileipiä tällä kertaa? Kuulostaa erinomaiselta. Herkullinen ruoka parantaa kokemusta. Kyllä. Voi valmistaa joitain ja tuoda myös runsaasti vettä. Nesteytys on elintärkeää. Varmistamme, että olemme hyvin valmistautuneita. Tässä on hauska vaellusseikkailu täynnä naurua ja muistoja. Kyllä, en malta odottaa, että pääsen polkuille ja nauttimaan luonnosta yhdessä.
Oppitunti 10. Matka suuriin liikoihin. Minusta Robinsonista kertova dokumentti oli kiehtova. Ehdottomasti. Hänen matkansa oli inspiroiva ja täynnä haasteita. Lopulta Robinson pelasi tiensä pääsarjoihin, mutta siirtyminen ei ollut sujuvaa. Kyllä, muistan sen. Hän kohtasi valtavia paineita ensimmäisellä vuotenaan. Fanien ja joidenkin pelaajien vihamielisyys on täytynyt olla uskomattoman vaikeaa kestää. Se ehdottomasti oli. Silti hän pysyi päättäväisenä menestyksekkäänä. Ihailen hänen rohkeuttaan. Vaati voimaa nousta vastoinkäymisiin, joita hän kohtasi. Nimenomaan. Hän oli edelläkävijä, ja hänen tarinansa muutti historiaa. Luuletko, että hän sai tarpeeksi tukea tuona vaikeana aikana? Vaikka hänellä oli joitain liittolaisia, oli selvää, että monet olivat häntä vastaan. On sydäntä särkevää nähdä, kuinka vaikeaa hänen oli todistaa itsensä. Silti hän keskittyi kykyihinsä ja taitoihinsa, mikä on kiitettävää. Se puhuu paljon hänen luonteestaan. Hän osoitti, että sitkeys voi voittaa esteet. Kyllä, ja hänen lahjakkuutensa ansaitsi lopulta jopa kovimpien kriitikoidensa kunnioituksen. On kiehtovaa, miten urheilu voi vaikuttaa yhteiskunnalliseen muutokseen. Todellakin, Robinsonin perintö ulottuu paljon pidemmälle kuin pelkkää baseballia. Tässä on tunnustettava rohkeus, joka tarvitaan esteiden rikkomiseen. Oppitunti 11. Valmistautuminen ruuanlaittoon. Tämä on ihanteellinen päivä ruuanlaittoon. Tunnelma on täydellinen. Olen samaa mieltä. Pitäisikö meidän tehdä luettelo siitä, mitä tarvitsemme, ennen kuin lähdemme ostoksille? Ehdottomasti. Luettelo auttaa meitä pysymään järjestäytyneinä ja keskittyneinä. Hienoa! Mitä ruokia aiomme tehdä? Ajattelin pastaruokaa ja tuoretta salaattia. Ne ovat yksinkertaisia, mutta herkullisia. Kyllä! Pastaa varten tarvitsemme nuudeleita, kastiketta ja joitain vihanneksia. Haluammeko lisätä siihen proteiinia, kuten kanaa tai katkarapuja? Kuulostaa herkulliselta. Pidän parempana kanaa. Se sopii hyvin pastaan. Täydellinen! Mitä meidän mielestäsi pitäisi sisällyttää salaattiin? Ehdotan salaattia, tomaatteja, kurkkuja ja avokadoja. Hienoja valintoja. Lisätäänkö juustoa lisämakua varten? Kyllä. Fetajuusto olisi ihana. Entä pukeutuminen? Pitäisikö meidän pitää se yksinkertaisena oliiviöljyn ja etikan kanssa? Tämä on klassinen valinta. Voisimme myös lisätä yrttejä lisämaun saamiseksi. Erinomainen idea. Kirjoitanko sen ylös? Kyllä, ole kiltti. Emme saa unohtaa mitään keskeisiä ainesosia. Entä välipaloja? Meidän pitäisi ottaa muutama ruoanlaiton jälkeen. Hyvää ajattelua. Ehkä tuoreita hedelmiä tai siruja. Molemmat kuulostavat hyvältä. Varmista, että sisällytämme ne luetteloon. Tästä on tulossa melkoinen ostoslista. Kyllä, mutta siitä on myös tulossa jännittävä ruuanlaittopäivä. Tässä on tarkoitus valmistaa herkullisia aterioita yhdessä. Ehdottomasti.
keräämme ainekset ja ryhdymme ruuanlaittoon. Oppitunti 12. Itsesi ilmaiseminen. Saatko kuvan nyt? Pelaamme peliä, jossa meidän on arvattava lauseet. Kyllä, se on melko viihdyttävää. Rakastan sitä, kuinka luovia voimme olla. Nimenomaan. Voisin esimerkiksi sanoa, tykkään ajaa autoa. Näen. Joten käyttäydyt ajamalla ja meidän on arvattava se. Kyllä. Ja mitä liioiteltavampi olen, sitä parempi. Hyvä on. Anna minun kokeilla sitä. Sanon, nautin keksien paistamisesta. Voin kuvitella sen. Sinun täytyy teeskennellä sekoittavasi ainesosia. Nimenomaan. Mitä yksityiskohtaisemmin, sitä helpompi on arvata. Tämä peli on loistava tapa olla yhteydessä kaikkiin. Se todella on. Lisäksi nauru tekee siitä vieläkin nautinnollisemman. Naurusta puheen ollen, mikä on hauskin arvaus, jonka olet kuullut tänä iltana? Joku ajatteli, että maratonin juokseminen oli oikeastaan leijan lentämistä. Tuo on hilpeää. Joskus arvaukset voivat olla niin kaukana. Kyllä, se tekee pelistä arvaamattoman ja jännittävän. Olen samaa mieltä, ja se haastaa luovuutemme, mikä on hauskaa. Tässä on lisää naurua ja ikimuistoisia hetkiä. Kyllä. Jatkakaamme pelaamista ja katsotaan, kuka voi olla paras näyttelijä. Oppitunti 13. Sijainnin merkitys. Se on upea täällä Michiganjärven rannalla. Sen sijainti on niin edullinen. Ehdottomasti. Sen sijainti Michiganjärven rannalla on tehnyt siitä merkittävän sataman. Kyllä, ja se on tehnyt siitä vilkkaan yrityskeskuksen, eikö olekin? Todellakin. Vesiliikenteen saatavuus on ratkaisevan tärkeää kaupan ja kaupan kannalta. Olen lukenut, että maatalous kukoistaa tällä alueella sen takia. Oikein. Järven ympärillä oleva hedelmällinen maa tukee erilaisia viljelykasveja. On kiehtovaa, kuinka maantiede muokkaa alueen taloutta. Kyllä, ja kuinka järvi vaikuttaa myös säämalleihin. Ilmasto voi olla aivan ainutlaatuinen täällä, eikö niin? Se on ehdottomasti. Järvi hillitsee lämpötiloja, mikä tekee kesistä miellyttäviä. Ja talvet voivat olla ankaria, mutta kauneus on silti kiehtova. Epäilemättä. Tällä alueella on viehätys ympäri vuoden. Oletko koskaan tutustunut johonkin täällä olevista merenkulkutiloista? En ole, mutta haluaisin mielelläni. On varmasti mielenkiintoista nähdä logistiikka toiminnassa. Se todella on! Toiminnan laajuus on vaikuttava, etenkin maatalouden viennin osalta. Luulen, että se pitää talouden vahvana ja luo monia työpaikkoja. Nimenomaan. Järvellä on tärkeä rooli paikallisten yhteisöjen tukemisessa. Tässä on tarkoitus arvostaa, kuinka luonto ja sijainti voivat edistää kehitystä. Todellakin. Hyödyntäkäämme kaikki irti tästä upeasta näkymästä ja opimme lisää alueesta. Oppitunti 14. Täydellisen lasagnen salaisuus. Tämä keittiö tuoksuu hämmästyttävältä. Onko sinulla salaisia ainesosia lasagnellesi? Kyllä.
Lisään juustoseokseen hieman raastettua muskottipähkinää. Muskottipähkinä, se on mielenkiintoinen valinta. Miten keksit tuon? Löysin sen reseptistä vuosia sitten, ja se lisää ainutlaatuisen maun syvyyden. Ymmärrän, miten se parantaisi makua. Sen täytyy tehdä siitä erityisen erityinen. Se todella tekee. Ihmiset ovat usein yllättyneitä sen tuomasta hienovaraisesta lämmöstä. En malta odottaa, että pääsen kokeilemaan sitä. Mitä muita ainesosia rakastat käyttää? Tuore basilika ja persilja ovat välttämättömiä tuolle tuoreelle aromille. Tuoreilla yrtteillä on aina niin suuri ero. Kasvatatko itse? Minä tiedän. Mikään ei ole kuin yrttien poimiminen suoraan puutarhasta. Kuulostaa ihastuttavalta. Luulen, että lasagneesi on aina tuoreempi sen takia. Nimenomaan. Jokainen kerros on täynnä rakkautta ja makua. Kerroksista puheen ollen, miten rakennat omasi? Aloitan kerroksella kastiketta, sitten nuudeleita, jota seuraa rikotta, ja toistan. Kuulostaa täydelliseltä. Mukautatko sitä koskaan eri makuun? Joskus. Lisään pinaattia tai sieniä, jos haluan jotain erilaista. Rakastan tuota ideaa. Monipuolisuus pitää ateriat jännittävinä. Ehdottomasti. Ruoanlaiton tulisi aina olla hauska seikkailu. Tässä on kulinaarinen luovuutemme ja herkulliset tulokset. Oppitunti 15. Päivittäistavaraluettelon perusteet. Olen innoissani saadessani kokata. Meidän on viimeisteltävä ruokakauppalistamme. Kyllä, ehdottomasti. Tarvitsemme myös maitoa, leipää ja munia. Hienoa! Ne ovat välttämättömiä aamiaiseksi. Lisätäänkö jotain muuta? Älä unohda napata myös kanaa. Oikein, tarvitsemme sitä päivälliselle. Millaista ruokaa aiot tehdä sen kanssa? Ajattelin herkullista kanan paistinpannua. Se on nopeaa ja helppoa. Kuulostaa ihastuttavalta. Mitä vihanneksia meidän pitäisi sisällyttää? Paprikat ja parsakaali olisivat täydellisiä. Ne lisäävät upeaa väriä ja makua. Erinomainen valinta. Pitäisikö meidän lisätä myös soijakastiketta mausteeksi? Kyllä. Se tuo kaiken kauniisti yhteen. Älkäämme unohtako riisiä. Se sopii erinomaisesti sekoitettuun paistinpannuun. Hyvä pointti. Millaista riisiä pidät parempana? Jasmiini vai ruskea riisi? Pidän parempana jasmiiniriisiä sen tuoksun vuoksi. Se täydentää astiaa hienosti. Hyväksytty. Ja se kypsyy nopeasti, mikä on aina plus. Luuletko, että tarvitsemme välipaloja myöhempää käyttöä varten? Kyllä. Ehkä joitain hedelmiä ja pähkinöitä terveelliseksi vaihtoehdoksi. Se on hieno idea. Voimme myös noutaa jogurttia. Jogurtti kuulostaa herkulliselta. Se on täydellinen välipala tai aamiainen. Tämä luettelo kokoontuu hienosti. Olen innokas aloittamaan ruoanlaiton. Sama täällä, lähdetään kauppaan ja kerätään nämä herkut. Tässä on onnistunut ostosmatka ja upea ateria yhdessä. Oppitunti 16. Neuvottelun taide.
Kun valmistaudumme kokoukseen, mielestäni on tärkeää asettaa selkeät odotukset. Olen täysin samaa mieltä. Selkeät odotukset voivat johtaa onnistuneisiin neuvotteluihin. Onko sinulla kokemusta neuvotteluista? Kyllä, olen hoitanut useita neuvotteluja edellisessä työssäni. Se voi olla melkoinen taide. Se on rauhoittavaa. Mitkä strategiat ovat mielestäsi tehokkaimpia? Aktiivinen kuuntelu on avainasemassa. Toisen osapuolen tarpeiden ymmärtäminen on ratkaisevan tärkeää. Siinä on järkeä. Ihmiset arvostavat, kun he tuntevat olevansa kuultuja. Nimenomaan. Se rakentaa luottamusta ja voi johtaa parempiin tuloksiin kaikille. Entä jos on erimielisyyksiä? Miten käsittelet niitä? Pysyn yleensä rauhallisena ja yritän löytää yhteisen kannan. Kompromissi voi olla erittäin tehokas. Kompromissi on tärkeä. Se osoittaa halukkuutta tehdä yhteistyötä. Kyllä. Olen myös sitä mieltä, että avoimien kysymysten esittäminen voi auttaa selventämään väärinkäsityksiä. Se on hieno tekniikka. Se pitää keskustelun sujuvana. Onko sinulla konkreettisia tavoitteita tälle tulevalle neuvottelulle? Toivon pääseväni oikeudenmukaiseen sopimukseen, joka hyödyttää molempia osapuolia. Se on vankka tavoite. Realististen tavoitteiden asettaminen voi auttaa ohjaamaan keskustelua. Ehdottomasti. Haluan varmistaa, että lähdemme kokouksesta tyytyväisinä. Tässä on tuottavia neuvotteluja ja vahvojen suhteiden rakentamista. Kyllä. Lähestykäämme sitä luottavaisin mielin ja positiivisesti. Oppitunti 17. Asiakaspalaute. Oletko saanut asiakkailta palautetta kahvilastamme? Kyllä, minulla on. Saimme joitain valituksia, mutta enimmäkseen kiitoksia. Se on rohkaisevaa. Mistä valitukset koskivat? Muutama asiakas mainitsi, että odotusaika oli odotettua pidempi. Ymmärrän. Meidän pitäisi pyrkiä parantamaan palvelumme tehokkuutta. Ehdottomasti. Uskon, että muutamat muutokset voisivat auttaa meitä siinä. Mitä asiakkaat sanoivat rakastavansa kahvilassa? He ylistivät erityisesti kahviemme tunnelmaa ja laatua. Se on ihanaa kuulla. Miellyttävä ilmapiiri voi tehdä suuren eron. Kyllä. Ihmiset arvostavat viihtyisää paikkaa, jossa he voivat rentoutua. Olen iloinen, että he nauttivat kahvista. Meille oli välttämätöntä valita parhaat pavut. Se varmasti oli. Asiakkaat ovat kehuneet myös herkullisia leivonnaisia. Se on fantastista. Olen innoissani siitä, että he nauttivat herkuista. Ehkä meidän pitäisi jakaa osa tästä palautteesta sosiaalisessa mediassamme. Se on hieno idea. Positiiviset suositukset voivat houkutella lisää asiakkaita. Lisäksi voimme tunnustaa kaikki parannusehdotukset. Kyllä. Yhteistyö asiakkaidemme kanssa osoittaa, että arvostamme heidän mielipiteitään. Nimenomaan. Se luo yhteisöllisyyttä kahvilan ympärille. Tässä on enemmän positiivisia kokemuksia ja jatkuvaa parantamista. Oppitunti 18. Menestyksen suunnittelu. Kun siirrymme eteenpäin projektissamme, meidän on harkittava mahdollisia riskejä. Ehdottomasti.
Riskien varhainen tunnistaminen voi säästää meidät suuremmilta ongelmilta myöhemmin. Nimenomaan. Mitä riskejä luulet meidän kohtaavan? Uskon, että yksi riski voi olla toimitusketjun viivästyminen. Se on merkittävä huolenaihe, siihen pitää varautua. Kyllä. Valmiussuunnitelmien kehittäminen auttaa meitä vastaamaan mahdollisiin takaiskuihin. Hieno idea! Millaisia valmiussuunnitelmia mielestäsi meidän pitäisi luoda? Voisimme rakentaa suhteita useiden toimittajien kanssa välttääksemme luottamista yhteen. Tämä on fiksu lähestymistapa. Vaihtoehtojen saaminen antaa meille joustavuutta. Lisäksi meidän on harkittava mahdollisia budjettiylityksiä. Totta! Meidän on osoitettava ylimääräisiä varoja odottamattomiin kuluihin. Budjettityyny tarjoaa mielenrauhan edetessämme. Entä henkilöstöasiat? Saatavuuden muutokset voivat vaikuttaa aikajanaamme. Kyllä, ristikoulutusryhmän jäsenet voivat auttaa. Tällä tavalla muut voivat tarvittaessa astua sisään. Loistavaa! Tarvitsemme hyvin valmistautuneen tiimin tehokkuuden maksimoimiseksi. Ehdotan myös säännöllisiä tarkastuksia edistymisen arvioimiseksi. Se auttaa meitä pysymään tiellä ja sopeutumaan nopeasti kaikkiin ongelmiin. Hyväksytty. Viestintä on avainasemassa haasteiden selvittämisessä. Tässä on perusteellinen suunnittelu ja riskien minimointi. Oppitunti 19. Viikonlopun seikkailusuunnitelmat. Olen innoissani matkastamme. Teit loistavan valinnan ehdottamalla tätä määränpäätä. Kiitos. Sen pitäisi olla meille jännittävä seikkailu. Milloin meidän pitäisi lähteä? Miten olisi lähteä aikaisin lauantaina? Kuulostaa täydelliseltä. Varhaiset lähdöt johtavat usein vähemmän väkijoukkoja. Nimenomaan. Lisäksi voimme hyödyntää päivämme parhaalla mahdollisella tavalla saapuessamme. Mihin aikaan ajattelet? Ehkä noin 7 aikaan. Se antaisi meille paljon aikaa. Pidän tuosta ideasta. Sen pitäisi antaa meille mahdollisuuden nauttia aamiainen tien päällä. Kyllä, voin valmistaa voileipiä matkaa varten. Kuulostaa ihastuttavalta. Välipalat tekevät pitkistä matkoista aina parempia. Onko sinulla pelejä tai musiikkia lajiteltu asemalle? Olen laatinut soittolistan suosikkikappaleistamme ja muutaman hauskan matkapelin. Olet aina niin järjestäytynyt, on mukavaa saada viihdettä. Uskon, että matka voi olla yhtä hauskaa kuin määränpää. Nimenomaan. Pidetään mieliala kevyenä ja nautinnollisena. Ja tarvitseeko meidän pakata jotain erityistä matkaa varten? Pitäisi pakata vaellusvarusteet ja vesipullot. Hyvää ajattelua. Hydratoituminen on avainasemassa ulkoseikkailujen aikana. Kuulostaa siltä, että olemme melkein valmiita unohtumattomaan viikonloppuun. Tässä on tarkoitus tehdä upeita muistoja yhdessä. Oppitunti 20. Päivä järvellä. Muistatko sen päivän järvellä, kun uimme yhdessä? Tietysti. Se oli niin ihana kokemus. Muistan vieläkin, kuinka Marilyn kamppaili hieman. Kyllä.
hänen voimansa vähenivät uidessamme kauemmas. Silloin päätin uida hänen vieressään pitkän matkan. Oli ystävällistä tukea häntä tuolla tavalla. Se osoitti hienoa tiimityötä. Minusta oli tärkeää varmistaa, että kaikki olivat turvallisia ja mukavia. Ehdottomasti. Tiimityö vedessä voi tehdä kaiken eron. Lisäksi oli mukava nauttia näkymistä hieman kauemmalta. Kyllä. Järven rauhallisuus oli todella virkistävää. Ja lempeät aallot lisäsivät kokemukseen rauhoittavaa rytmiä. Sanoisitko, että uinti yhdessä toi meidät lähemmäksi ystävinä? Ehdottomasti. Haasteiden voittaminen yhdessä voi vahvistaa siteitä. Olen samaa mieltä. Myös Marilyn tuntui arvostavan rohkaisua. Hän teki. On aina hyvä huolehtia toisistaan ryhmässä. Pitäisikö meidän suunnitella pian uusi uintiretki? Kuulostaa loistavalta idealta. Ehkä voimme tutkia uutta sijaintia. Kyllä. Uusi kokemus voisi olla juuri sitä, mitä tarvitsemme. Tässä on lisää seikkailuja vedessä, vahvistaen ystävyyssuhteita matkan varrella. Oppitunti 21. Ruoanlaitto huolellisesti. Tämä luokka on upea. Olen innokas oppimaan kasvisruokien valmistamisesta. Ehdottomasti. Onko sinulla kaikki tarvitsemamme välineet? Kyllä. Toin leikkuulaudat, veitset ja sekoituskulhot. Täydellinen. Ne auttavat meitä valmistamaan kaiken sujuvasti. Meidän on kuitenkin varmistettava, ettei lihatuotteiden kanssa esiinny ristikontaminaatiota. Kyllä, se on välttämätöntä. Erillisten astioiden käyttö on hyvä idea. Olen samaa mieltä. Meidän pitäisi myös merkitä kaikki selkeästi. Hieno ajatus. Kirkkaat etiketit estävät sekoittumisen ruoanlaiton aikana. Käytämmekö yhtä leikkuulautaa yksinomaan vihanneksille? Kuulostaa viisaalta. Asioiden järjestäminen tekee suuren eron. Entä pannu? Pitäisikö meilläkin olla erillisiä? Kyllä. Puhtaiden paistinpannujemme käyttö kasvisruokiin on välttämätöntä. Hyvä pointti. Onko sinulla koskaan ollut ongelmia ristikontaminaation kanssa? Onneksi ei vielä, mutta tiedän, että monet ihmiset eivät ymmärrä, kuinka helppoa se on tapahtua. Se on totta. Keittiössä on tärkeää kouluttaa itseämme. Nimenomaan. Ihailen, kuinka ruoanlaitto voi olla sekä hauskaa että vastuullista. Kyllä. On hienoa valmistaa herkullisia aterioita samalla kun olet tietoinen. Tässä on tarkoitus luoda terveellisiä kasvisruokia turvallisella ja nautinnollisella tavalla. Todellakin. Kokkaamme myrsky ja pidämme hauskaa sen tekemisessä. Oppitunti 22. Kunto ja tutkimus. On hienoa olla kuntosalilla. Millaisista harjoituksista nautit tyypillisesti? Pidän enimmäkseen juoksemisesta ja joogasta, mutta olen avoin kokeilemaan uusia aktiviteetteja. Se kuulostaa vankalta rutiinilta. Juoksu on erinomainen sydän- ja verisuoniterveydelle. Kyllä. Se auttaa puhdistamaan mieleni ja pitää minut energisenä.
Ja joogan on oltava loistava tapa parantaa joustavuutta ja lievittää stressiä. Ehdottomasti. Minusta se on hyvin rauhoittavaa. Oletko kokeillut joogaa itse? Olen harrastanut sitä vähän, mutta en ole kovin joustava. Joustavuus vie aikaa. Sinun pitäisi harkita uuden mahdollisuuden antamista. Saataan! Nautin juoksemisesta paljon. Juoksen yleensä 3 kertaa viikossa. Se on vaikuttavaa. Kuinka pitkälle yleensä juokset? Tavoitteena on 3–5 mailia joka kerta, päivästä riippuen. Se on suuri etäisyys. Nautitko juoksemisesta ulkona tai juoksumatolla? Juoksen mieluummin ulkona. Raikas ilma on paljon virkistävämpi. Oppitunti 23. Takuun ihmeet. Mielestäni meidän pitäisi selventää ehtoja ennen jatkamista. Kuulostaa reilulta. Siirryttäessä eteenpäin, entä takuuaika? Takuu kestää 2 vuotta, jos muistan oikein. 2 vuotta kuulostaa järkevältä. Onko se kattava? Kyllä, se kattaa useimmat asiat. On kuitenkin olemassa poikkeuksia. Millaisista poikkeuksista keskustelemme? Pääasiassa vahingossa tapahtuvat vauriot ja kuluminen. Se on melko yleistä. Pitäisikö meidän harkita lisäkattavuuden saamista? Ehkä. Se saattaa olla lisäkustannusten arvoinen. Ehdottomasti. Mielenrauha on korvaamaton. Oikein. Lisäksi se voisi säästää rahaa pitkällä tähtäimellä. Nimenomaan. En haluaisi maksaa korjauksista yllättäen. Olen samaa mieltä. Oletko koskaan joutunut käyttämään takuuta? Kyllä kerran. Se oli melkoinen hässäkkä. Voin kuvitella. Mitä tapahtui? Tuote rikkoutui, ja prosessi oli pitkä. Se kuulostaa turhauttavalta. Kunnioittivatko he sitä? Lopulta kyllä, mutta se vaati sinnikkyyttä. On hyvä tietää, että he pääsivät lopulta läpi. Todellakin. On tärkeää lukea pieni teksti seuraavalla kerralla. Ehdottomasti. Emme saa unohtaa yksityiskohtia. Hyväksyttiin. Varmistamme, että olemme perusteellisesti tietoisia. Mitä muita näkökohtia meidän tulisi ottaa huomioon ostoksemme suhteen?